Welcome to this very Tervehdys kaikille ja tervetuloa tähän todella poikkeukselliseen tilaisuuteen tänään. Nimeni on siis Roberto Liberio ja olen Neolife Euroopan tuotehallintojohtaja. Tulin töihin Neolifeen 20 vuotta sitten ja tulin tänne töihin, koska tällä yrityksellä on yli 60-vuotinen historia ja todella laadukkaat tuotteet meidän tieteellisen neuvonantajaryhmämme ansiosta. Ja tässä ryhmässä on tiedemiehiä, joilla on yhteyksiä kansainväliseen tiedeyhteisöön. Tykkään yleensä tässä kohtaa korostaa sitä, että monet yritykset meidän toimialalle, monilla on tieteellinen neuvonantajaryhmä, mutta me olimme ensimmäinen yritys, joka loi tällaisen ryhmän. Meidän perustajamme pitkäaikaisen vision ansiosta päätettiin tällainen perustaa aikoinaan. Ja tänään minulla on erityinen aihe teitä varten, mutta tämä ei ole ihan tyypillinen esitys, mitä meillä yleensä on, vaan nyt me pelataan peliä yhdessä. Tulen esittämään kysymyksiä tämän aikana ja sitten lopussa yksi teistä voittaa palkinnon, eli se on suuri yllätys teille. Ja se on myös ihan kunnon palkinto. Eli seuraa loppuun saakka ja yksi teistä on voittaja. Tulen jakamaan paljon tietoa. Tulen puhumaan erityisistä ravitsemuksellisista tarpeista eri elämänvaiheissa ja myös pidämme hauskaa yhdessä tämän pelin tiimoilta. Ja tämä selkenee tässä, kun etenemme. Yksi, mitä haluan tässä korostaa, on, että chatti on auki, mutta pyydän, että käytätte sitä vain kysymyksiin vastatessa. Eli itse asiassa pyydän teitä käyttämään tätä chattia vain vastataksenne siihen viimeiseen kysymykseen, minkä esitän. Tulette ymmärtämään sitten tässä, mistä on kyse, kun lähdemme eteenpäin. Ja meidän illan teema on Nutri-Game, koska tämä on peli. Me pidämme hauskaa. Me puhumme paljon monesta asiasta ja jaamme paljon tässä tietoa samalla. Eli askel askeleelta elämän läpi ravitsemus 0–99. Ja mennäänpä sitten aiheeseen ihan perusasioista alkaen, ennen kuin opimme, mitä oikeasti tarvitsemme elämänvaiheissamme. Ja me kaikki tarvitsemme tietysti perusasioita. Tärkeimmät asiat on tietysti se, että noudatamme terveellistä elämäntapaa. Ja siihen kuuluu monta tekijää. Tietysti tasapainoinen ruokavalio, myöskin liikunta. Se, että saamme tarpeeksi unta, että pystyy palautumaan ja kohtaamaan uusia haasteita seuraavana päivänä taas. Ja meidän täytyy nesteyttää kehoamme joka päivä. Ja tietysti myös hallita stressiä. Tämä on yllättävän hankalaa ehkä joidenkin mielestä, ja sitä se voi olla, mutta jos lähdet liikkeelle tasapainoisesta ruokavaliosta, niin olen varma, että siinä pikkuhiljaa pystyt sitten hallitsemaan stressiäkin paremmin. Mistä tasapainoinen ruokavalio koostuu? No se on tietysti monipuolinen. Ja se sisältää runsaasti täysjyviä, hedelmiä, vihanneksia, omega-3 sisältävää kalaa. Ja nämä ruoat tarjoavat meidän kehollemme niitä ravintoaineita, joita se tarvitsee toimijakseen kunnolla. Ja yleensä sen sijaan, että nimitän niitä ravintoaineiksi, niin yleensä tykkään nimittää niitä työkaluiksi. Ne ovat työkaluja, joita meidän kehomme tarvitsee toimijakseen parhaalla mahdollisella tavalla. Eli näitä asioita täytyy tosiaan tehdä kaikissa elämänvaiheissa, mutta sitten mennään syvemmälle tähän tasojen maailmaan, eri elämänvaiheisiin. Ja olen jakanut eri elämänvaiheet tasoiksi, koska meillä on tässä nyt peli, jonka tasoja mennään eteenpäin.
täytyy saada otettua pelissä askel seuraavalle tasolle. Ja seuraavalle tasolle pääsee, kun vastataan oikein kysymyksiin, mitä tässä tulee. Eli aloitetaan ensin taso 1. Ja ykköstaso sisältää hedelmällisen iän ja raskauden. Laitoin tässä 2 asiaa sinänsä yhteen, koska kun nainen haluaa tulla raskaaksi, hänen täytyy alkaa syödä jo samalla tavalla kuin olisivat raskaana, koska sitähän huomaa olevansa raskaana siinä vasta noin kuukausi sen jälkeen, kun on tullut raskaaksi, joten täytyy syödä hyvin jo ennen sitä. No mitä sitten tarvitaan tässä elämänvaiheessa? Mitkä ovat ne pääravintoaineet, joihin pitäisi keskittyä? Tietysti tarvitset monipuolisen ruokavalion aina, mutta tässä erityistapauksessa on tiettyjä ravintoaineita, jotka ovat ehkä enemmän kriittisiä kuin muina aikoina. Ensimmäisenä meillä on folaatti. Folaatin ehkä tunnet foolihapponimellä, se on aika lailla sama asia. Folaattia tarvitaan, koska se alentaa sikiön neurokanavahäiriöitä, kehityshäiriöitä, ja sitä tarvitaan 400 mikrogrammaa joka päivä. Ja mistä folaattia saadaan sitten? Sitä löytyy monesta eri ruoasta. Jotkut ovat sisältävät erittäin runsaasti folaattia, niin kuin parsa tuossa kuvassa. Mutta vaikka söisit tarpeeksi ruokaa, joka sisältää folaattia, niin yleisesti ottaen terveysviranomaiset ja gynekologit suosittelevat, että käytetään ravintolisää, joka tarjoaa sen 400 mikrogrammaa folaattia sen lisäksi, mitä ruokavaliosta saa. Sitten meillä on kalsium. Kalsium on erittäin tärkeä tässä kohtaa, koska jotta sikiö kasvaa ja pystyy rakentamaan luita, se tarvitsee kalsiumia. Ja se ottaa kalsiuminsa tietysti äidiltä. Jos äiti ei syö kalsiumia, jos äiti ei syö ruokia, mistä saa kalsiumia, niin sikiö joka tapauksessa ottaa kalsiumin äidiltä, äidin luista. Eli silloin voi käydä niin, että esiintyy osteoporoosia aikaisemmin elämässä, jos et saa kalsiumia raskauden aikana. Ja kalsiumin kulutusta suositellaan lisättävän 200 milligrammalla, mitä normaalisti. Kalsiumihan löytyy tietysti maitotuotteista, mutta myös kasviksista, kuten ristikukkaisista kasviksista, kuten parsakaalista. Ne sisältävät erittäin hyvin biosaatavaa kalsiumia, eli se on hyvä vaihtoehto myös. Yksi kriittinen ravintoaine tässä vaiheessa on rauta. Raskaana oleva nainen tarvitsee tuplamäärän rautaa kuin sellainen nainen, joka ei ole raskaana. Ihan vain sen takia, koska rauta on tärkeä monista syistä, erityisesti hapen kuljetukselle veressä. Sitä löytyy eläinperäisistä lähteistä biosaatavassa muodossa, mutta myös kasviksista. Kasviksista saatava ei ole niin biosaatavaa, mutta sen biosaatavuutta voi parantaa syömällä yhdessä C-vitamiinia sitten sen rautaa sisältävän ruoan kanssa. Omega-3-rasvahapot ovat välttämättömiä tässä kohtaa myös, erityisesti DHA. Tämä on yksi omega-3-rasvahapoista, mitä löytyy kalasta. Ja suositellaan, että sitä saataisiin 200 milligrammaa normaalin saannin lisäksi. Eli 250 milligrammaa on se normaali määrä siihen lisäksi tuo vielä. Ja sitä tosiaan sitten saa kalasta. Ja DHA on yksi omega-3-rasvahapoista, joka on
mukana aivojen kehityksestä ja sikiön näön kehityksessä, eli se on todella tärkeä tässä kohtaa. Esimerkiksi 100 grammaa villilohta sisältää noin 1000 milligrammaa omega-3-rasvahappoja yhteensä. Eli varmista, että saat tämän 200 milligrammaa myös sen lisäksi, mitä syöt päivittäin. Hedelmällisessä iässä ja raskaana ollessa tarvitaan vitamiineja, kuten A-vitamiinia, B1, B2, B12. Ne ovat kaikki mukana energiantuotannossa ja solujen jakautumisessa, eli ne ovat siinä kriittisen tärkeitä myös. Ja sitten tarvitaan myös probiootteja. Yksi asioista, mikä normaalisti tai yleisesti tapahtuu raskaana ollessa, on, että kärsitään ummetuksesta, joten se auttaa tilannetta, että on tasapainoinen suoliston mikrobiota, joka sisältää probiootteja. Ja ykköstasolla laitoin tähän myös imettämisen. Se on rankka jakso myös naiselle, itse asiassa rankempi kuin raskaus. Imettävä nainen tarvitsee paljon energiaa, paljon lisäproteiinia maidon tuotantoa varten, eli proteiinien saantia täytyy lisätä samalla tavalla kuin jos olisi urheilija. Proteiinin lisäksi tarvitaan tietenkin enemmän vettä myös, 700 millilitraa enemmän keskimääräiseen 2 litraan, mitä suositellaan joka päivälle, eli 3-4 lasillista vettä lisää päivässä. Ja DHA omega-3 rasvahappo on taas tässä tärkeä, 200 milligrammaa enemmän DHA:tä, koska tässä vaiheessa tarjoat lapsellesi sitä DHA:ta maitosi välityksellä, ja se DHA on tärkeä, koska se edistää aivojen ja näön normaalia kehitystä sillä vauvalla. Eli jälleen kerran omega-3-rasvahapot ovat todella tärkeitä imetyksen aikana myös. Sitten meillä on tietysti vitamiini A, B, C, jodi, sinkki, seleeni. Nämä ovat ne kriittisimmät ravintoaineet. Niin kuin sanoin alussa, niin tietenkin tarvitaan kaikkea joka päivä, mutta varmista, että saat tarpeeksi näitä. Level 1 is over. So I have a question No for you. sitten ykköstaso on tässä päätöksessään. Minulla on kysymys teille, mutta ei tarvitse sitä jakaa chatissa nyt tätä vastausta vielä. Mutta kirjoita vastaus ylös vaikka paperin palalle. Pidä se lähettyvillä, koska se on hyödyllistä sitten siellä lopussa, kun esitän sen lopullisen kysymyksen, jolla voit voittaa palkinnon. Ja kerron siitä palkinnosta myöhemmin. Se on erittäin erityislaatuinen palkinto. I will give you 30 seconds to answer the question. Ensimmäinen kysymys. Annan 30 sekuntia aikaa vastata siihen ja sitten mennään seuraavalle tasolle, eli kakkostasolle. Eli ensimmäinen kysymys. Mikä näistä ruuista sisältää vähiten folaattia? A. Pinaatti. 1 kupillinen tuoretta pinaattia. Varsa keitettynä 4 kappaletta. C. Kananmuna, kokonainen, kovaksi keitetty suuri muna. So let's start with the 30 second. You see the sign there. Eli 30 sekuntia aikaa vastata tähän kysymykseen. Eli mikä näistä ruuista sisältää vähiten folaattia? A. Pinaatti, B. Varsa, C. Kananmuna, D. Avokado. Time is almost over. Okay, let's get No to niin. it. Sitten noustiin kakkostasolle.
right now in the Eli chat. ei tarvitse vastata chattiin näihin vielä, koska tosiaan, But, tosiaan vasta se viimeisen kysymyksen vastaus sitten chattiin, ja voitte näihin edeltäviin vastata itsellenne paperille, niin sitten se auttaa teitä vastaamaan siihen viimeiseen kysymykseen, jossa on palkinto tarjolla. Taso 2. Lapsuus. Eli lapset. Mitä lapset tarvitsevat? No he tarvitsevat tietysti kaikkea. Kaikkea, koska he tuottavat paljon uusia soluja kehossaan, eli tarvitaan todella laajan kirjon ravintoaineet. Ja erityisesti tietyt ravintoaineet ovat kriittisen tärkeitä, niin kuin tässä mitä näette. C-vitamiini, D-vitamiini ja B-ryhmän vitamiinit. D-vitamiini on tehokas antioksidantti. D-vitamiini on välttämätöntä, kuten C-vitamiini immuunijärjestelmän normaalille toiminnalle, ja B-ryhmän vitamiinit ovat tärkeitä, koska ne ovat mukana DNAn monistamisessa, tuottamassa uusia soluja, tuottamassa energiaa. Eli erittäin kriittisen tärkeitä tässä kohtaa. D-vitamiinin lisäksi tarvitaan kalsiumia, koska lapset rakentavat myös luumassaansa. Eli tarvitaan D-vitamiinia ja kalsiumia. Sitten myös rauta. Rautaa tarvitaan hapen kuljettamiseen kehossa ja jodi. Me yleensä liitämme jodin meidän kilpirauhasen toimintaan, mikä on toki totta sekin. Mutta samalla täytyy pitää mielessä, että jodi tässä elämänvaiheessa lapsuudessa on välttämätöntä lasten kognitiivisen toiminnan kehitykselle, kuten muisti, keskittymiskyky. Ne ovat kriittisen tärkeitä tietysti koulussa, mutta muutenkin. Ei ole mitään tiettyä ruokasuositusta tässä, vaan täytyy ylipäätään pitää huolta, että he saavat monipuolisesti ruokaa, että saavat monipuolisesti näitä ravintoaineita. No sitten he kasvavat ja heistä tulee murrosikäisiä. Murrosikäisten täytyy noudattaa perussuosituksia. But in this stage of life, there's a risk. Ne ovat melkein jo aikuisia, mutta tässä elämänvaiheessa on tietty riski, koska murrosikäiset monesti eivät halua noudattaa vanhempiensa neuvoja. He haluavat noudattaa esimerkkiä, mitä heidän oman viiteryhmänsä johtohenkilöt suosittelevat, ja siihen voi liittyä rasvaiset ruuat, pikaruuat. Eli täytyy pitää huolta, että he saavat niitä ruoka-aineita monipuolisesti. Voidaan jättää lounaita väliin tai syödä pikaruokaa lounaalla tai illalla. Mutta aamulla he ovat yleensä kotona, eli se on hyvä suositus tässä, että varmista, että murrosikäisesi syö hyvän aamiaisen, jossa on täysjyviä, hiilihydraatteja ehdottomasti, mutta mikä tärkeintä, niin proteiinia. Eli aamiaisen täytyy ehdottomasti sisältää proteiinia. Sitten on 2 ravintoainetta, joilla on puutosriski tässä elämänvaiheessa. Ja nämä ovat todella tärkeitä, eli kalsium ja rauta. No miksi kalsium sitten? Me rakennamme luumassaamme aina siihen noin 25-vuotiaaksi saakka. Eli se merkitsee sitä, että ne luut on sen jälkeen rakennettu. Jos luita ei ole kunnolla rakennettu murrosiässä, niin silloin osteoporoosin riski vanhemmalla iällä on suurempi. Eli kalsium on tärkeä siinä ja rauta myös. Ja tytöille tietysti kuukautisten takia. Sitä kautta he menettävät rautaa. Eli täytyy sitten saada sitä rautaa lisää taas. Mutta rauta on tärkeä myös pojille, koska pojat kun he kasvavat, he rakentavat
suurempaa lihasmassaa kuin tytöt. Ja suurempi lihasmassa sisältää suuremman määrän myoglobiinia, mikä on yksi lihasten proteiini, joka sisältää rautaa. Eli siihen tarvitaan myös rautaa. Eli täytyy huolehtia, että murrosikäiset saavat kalsiumia ja rautaa. Kakkostaso on ohi. Ja kakkostason kysymys seuraa nyt ja voit kirjoittaa sen vastauksen taas lapulle, edellisen vastauksen alle tai viereen, koska se viimeinen kysymys sitten siinä tarvitaan nämä kaikki vastaukset. Eli kysymys numero 2. Mikä näistä on paras lähestymistapa? A. Että voimme auttaa lapsia syömään oikealla tavalla, oppimaan mikä on terveellinen ruokavalio. Heidän kannattaa tehdä mitä he haluavat, koska he oppivat tekemällä virheitä. Se on tuo A-kohta. B-kohta. Otetaan lapsi mukaan ruoanlaittoon kotona. He tekevät ruokaa sinun kanssasi ja ymmärtävät siinä ruoasta, ymmärtävät mikä on terveellinen ruokavalio sitä kautta. No C. Kerrot vain, että syöt terveellistä ruokaa ja jos teet niin annan sinulle palkinnon. Ja palkinnoksi saat jotain sokerista herkkua, kuten kakkuja, mitä jälkiruokia, suklaata ja muuta. B. Ole ankara, jyrkkä. Sinä käsket heitä noudattamaan tätä ruokavalioa ja sillä sitten. Eli nämä ovat eri vaihtoehdot. Mikä näistä on paras vaihtoehto? Voit kirjoittaa vastauksen paperille taas. It's really easy to understand the different situations from the screen. I'll give the interpreters a little breath. Okay, level 3. Sitten olemme päässeet tasolle 3. Ja kolmostasolla olemme sitten vaihdevuosien parissa. Vaihdevuodet ovat... Niin, mitä tapahtuu vaihdevuosien aikana ja vaihdevuosien jälkeen? Estrogeenin tuotanto romahtaa ja sillä on 2 seurausta, 2 keskeistä seurausta. Eli luumassaa katoaa, osteoporoosin riski nousee ja toiseksi sydän- ja verisuonisairauksien riski nousee. Mitä sitten tarvitaan ravitsemuksen kannalta? Ehdottomasti kalsiumia, maitotuotteita, parsakaalia, D-vitamiinia ehdottomasti. Se on tärkeää luille. Ja täytyy tiedostaa, että D-vitamiinia lähinnä saa auringonvalosta. Eli voit syödä mitä tahansa, kalaa, juustoa, ruokia, mihin on lisätty D-vitamiinia. Mutta tärkein asia tietää tässä, että D-vitamiini on yksi sellaisista ravintoaineista, jota on tärkeää ottaa ravintolisän muodossa. Kaikkien täytyy käyttää ravintolisää saadakseen lisää D-vitamiinia, erityisesti vaihdevuosien aikana ja niiden jälkeen. Kun puhutaan sydän- ja verisuonitautien riskistä, on paljon ravintoaineita, jotka voivat edistää sydämen toimintaa, sydämen ja verisuonten toimintaa. Siihen kuuluvat omega-3-rasvahapot, EPA ja DHA, EPA erityisesti. Eli näihin ravintoaineisiin kannattaa kiinnittää erityistä huomiota. Sitten puhutaan vanhuudesta. Me ikäännymme, mitä tapahtuu silloin. Me alamme
menettää lihasmassaamme. One recommendation is Eli do yksi suositus on, että harrasta liikuntaa myös ikääntyneenä. Myös vanhukset voivat harrastaa liikuntaa. Ei tarvitse pyrkiä olympiavoittajaksi, mutta voit tehdä mitä voit tehdä. Jotain liikuntaa. Koska sillä tavalla pystyt ylläpitämään lihasmassaasi. Ja siinä auttaa, kun syöt runsaasti proteiinia. Oli se mistä lähteestä haluat, tuosta kuvasta näkyy vaihtoehtoja. And then there's also other nutrients that are Sitten on myös muita ravintoaineita, jotka ovat tärkeitä. Rauta, kalsium ja D-vitamiini luille taas kerran. Ja B12-vitamiini. Ikääntyessä kehossamme ei enää imeydy niin hyvin B12-vitamiini, jota tarvitaan aivojen toimintaan, soluille, DNA-monistamiseen. Eli sitä tarvitaan. Ja koska B12-vitamiinin imeytyminen heikkenee, niin sitä täytyy sitten myös saada enemmän. Sitten päästään kysymykseen numero 3. Mikä seuraavista asioista on totta vanhusten kohdalla? A. Painon nousua ei voi välttää. B. Kuidunsaantia pitäisi hillitä. C. Ei mikään näistä. D. Kaikki nämä A ja B. Ja ajastin taas. Eli mikä näistä on totta vanhuksille? Painon nousua ei voi välttää. Kuitua pitäisi saada vähemmän. C. Ei mikään näistä. D. Kaikki näistä. Write it down on your paper. Kirjoita ylös vastaus. It's important if you want to win a prize. Okay. We are at level 4. Level 4, I've Sitten just olemme included nelostasolla. It's not a real stage of life, but it's a kind of Tämä a ei oikeastaan ole varsinaisesti elämänvaihe, mutta tämmöinen fysiologinen asia. Eli tämä liittyy urheiluun. Ja mitä urheilijat tarvitsevat. Mihin urheilijan kannattaa keskittyä. He tarvitsevat tietenkin myös kaikkea. Yksi, mikä haluan selventää tässä, jos harrastat liikuntaa 3-4 kertaa viikossa, tunti kerrallaan suurin piirtein. En halua tuottaa pettymystä, mutta se ei tarkoita, että olet urheilija. Eli täytyy noudattaa niitä normaaleja suosituksia kaikille ihmisille, jotka mainitsin tuossa alussa. Mutta jos olet urheilija, niin silloin tietysti täytyy kiinnittää huomiota erityisesti makroravintoaineisiin ja kivennäisaineisiin, koska hikoilee paljon, kivennäisaineita poistuu sitä kautta ja tarvitaan niitä sitten lisää paikkaamaan sitä. Mutta makroravintoaineet ovat tärkeitä, kuten hiilihydraatit, erityisesti kestävyysurheilussa. Kun sitä kestävyyttä tarvitaan pidemmän aikaa, siihen tarvitaan energiaa ja energia tulee hiilihydraateista. Tarvitaan lihasten glykogeenia ja siihen tarvitaan hiilihydraatteja. Proteiini on myös tärkeää. Oli kyseessä sitten kestävyysurheilu tai voimaurheilu, esimerkiksi painonnosto. Koska proteiinia tarvitaan lihasmassaa varten, joko kasvattamaan lihasmassaa tai korjaamaan vahingoittunutta lihasmassaa, mikä voi vahingoittua ja vahingoittuukin urheilun yhteydessä. Eli tässä tosiaan urheilun erikoistarpeet. Toiseksi viimeinen kysymys 4. Ja kysymys kuuluu, mikä on välttämätöntä urheilijalle palautumiseen? Yksi urheilijan
tärkeimmistä asioista on palautuminen. A. Se, että syödään vain energiapatukoita. Tämä on vähän kinkkinen kysymys, eli mieti tarkkaan. B. Sokeria sisältävien virvoitusjuomien juominen. C. Kaikkien rasvojen välttäminen. D. Proteiinin saaminen. Sitten 30 sekuntia taas ajastin. Mikä on välttämätöntä urheilijan palautumiseen? A. Vain energiapatukoiden syöminen. Sokeristen virvoitusjuomien juominen. C. Kaikkien rasvojen välttäminen. D. Proteiinin saanti. All right. So, before we No get to the niin. final question, Ennen kuin päästään viimeiseen kysymykseen, give the opportunity to one of you to Joka- win a jossa special prize. yksi teistä voittaa erikoispalkinnon. Specific recommendations for Annan vähän erityissuosituksia depending on the stage of life you riippuen are living. elämäntilanteeseen, missä tällä hetkellä olet. Eli vähän tietoa Neolifein ratkaisuista, mitä meillä on eri elämänvaiheille. Katsotaan nopeasti näitä ratkaisuja. I'm not going to go Ja haluan very selventää, että en mene kovin syvälle jokaisen tuotteen kuvaukseen, jotka tässä mainitsen. Lopussa puhun joistain tietyistä tuotteista, ei hätää, mutta en kaikista. Saat tämmöisen laajemman käsityksen, eli jos olet jossain tietyssä elämänvaiheessa, niin voit kysyä yritykseltä tai sinut mukaan kutsuneelta ihmiseltä lisätietoja näistä tuotteista, jotka voivat auttaa sinua menemään askeleelta toiselle näissä. Aloitetaan tästä viimeisestä aiheesta, eli urheilusta. Kuten sanoin, jos urheilet, tarvitset hiilihydraatteja, proteiineja, ne ovat välttämättömiä makroravintoaineita. Ja meillä on niitä Neolife Shakeissa, tuossa ylhäällä olevassa tuotteessa. Then, right behind me, I also have a product. Sitten tuossa takanani on Sport Bioto, ja se on sellainen tuote, joka tarjoaa 3 eri aminohappoa ja sopii todella hyvin palautumiseen. Suosittelemme sitä 4 tablettia joka ilta ennen nukkumaan menoa, että olet valmis sitten treenaamaan taas seuraavana päivänä. Ruudun keskellä on Neolife Bar, välipalapatukka, joka sisältää proteiinia, hiilihydraatteja ja muita ravintoaineita, omega-3-rasvahappoja, vitamiineja, kivennäisaineita, polyfenoleja. Eli se ei ole mikä tahansa välipalapatukka. Se on välipala, mutta se on todella terveellinen sellainen. Ja sopii hyvin urheilijoille ja tietysti kenelle tahansa. Oikealla näet Neolife Teen. Joskus kohtaat ihmisiä, jotka urheilevat paljon ja saadakseen energiaa he käyttävät energiajuomia, jotka eivät ole kovin terveellisiä. Ja meillä on terveellinen ratkaisu siihen. Meillä on meidän oma energiajuomamme, joka on terveellinen, ja se on Neolife Tea. Ja siinä on 3 eri yrttiuutetta. Ylhäällä yläkulmassa näet Magnesium Complex. Tämä on tuote, joka tarjoaa siis magnesiumia muiden ravintoaineiden ohella. Magnesiumia en ole tässä ennemmin maininnut tänään, mutta se on tärkeää useille toiminnoille, kehossa myös psykologisille toiminnoille, mikä on tietysti hyvä asia mielialalle. Ja se on myös välttämätöntä lihaksen toiminnalle, lihaksen supistumiselle ja rentoutumiselle, että voi ehkäistä kramppeja esimerkiksi. Monet ottavat sitä ennen nukkumaan menoa.
Entä sitten raskaus? Minulla on 4 eri tuotetta tässä. Puhuttiin ummetuksessa, puhuttiin microbiota, well balanced gut, suoliston tasapainoisesta mikrobiotasta. Eli voimme lisätä hyviä bakteereita Acidophilus plussan avulla. Formula 4 sisältää foolihappoa, vitamiineja ja kivennäisaineita, joita tarvitsemme raskaana ollessamme tai te kun olette raskaana. Sitten meillä on Salmonoil Plus, Omega-3 Salmonoil Plus, joka tarjoaa Omega-3 rasvahappoja mukaan lukien DHA:ta, joka mainittiin, eli se on tärkeää aivojen ja näön kehitykselle sikiöllä. Sitten Palmac plus D, eli siinä on tietysti tärkeät ravintoaineet raskauden aikana myös. Imettämisessä lisää proteiinia, siihen auttaa Neolife Shake. Näitä tuotteita voi käyttää, samoja tuotteita voi käyttää eri tarkoitukseen eri elämänvaiheissa, koska ne shakeit sisältävät vitamiineja, kivennäisaineita, kuitua ja sitä proteiinia myös. Formula 4 tarjoaa laajan kirjon vitamiineja ja kivennäisaineita myös. Se on hyvä myös tämmöinen kattava lisä. Paljon mikroravintoaineita myös ja imetyksen aikana DHA1 omega-3 rasvahapoista menee sieltä sitten maidon kautta vauvalle. Eli Omega-3 Salmonoil Plus tarjoaa sitten näitä kallisarvoisia omega-3 rasvahappoja. Lapsuudessa meillä on 2 tuotetta, jotka sopivat lapsille. Toinen on All C ja toinen on Vita Squares. Ne ovat molemmat purutabletteja. Erittäin helppo lasten nauttia. All C tarjoaa C-vitamiinia. Vita Squareissa on paljon eri mikroravintoaineita, vitamiineja ja kivennäisaineita, hyviä lipidejä ja steroleja myös täysjyvistä, mutta ne eivät tarjoa vain mikroravintoaineita, kuten vitamiineja ja kivennäisaineita, mutta myös kaikkia niitä ravintoaineita, jotka tekevät yhteistyötä vitamiineja ja kivennäisaineiden kanssa. Esimerkiksi All C:ssä meillä on myös bioflavonoideja sitrushedelmistä. Siksi, koska kun syöt appelsiini, niin saat muutakin kuin C-vitamiinia. Saat myös niitä flavonoideja, jotka se hedelmä sisältää, ja ne ovat tehokkaita ravintoaineita hedelmistä ja vihanneksista. Eli näitä tuotteita voi käyttää kasvun tueksi. Sitten murrosikä. Puhuttiin siitä, että aamiainen on tärkeää. Neolife Shake jälleen kerran, se löytyy tästä. Taas me näemme Neolife Shakein. Se on hyvä vaihtoehto aamiaiseksi koko perheelle. Puhun tästä lisää vähän myöhemmin tästä tuotteesta. Sitten meillä on Formula 4 raudan saantia varten tytöille ja pojille. Ja Calcium Calmacissa sitten myös tytöille ja pojille. Vaihdevuosiin liittyen me tarvitsemme lisää luita tukevaa ravintoa, eli Calcium Calmac plus D. Sitten meillä on Vegan D, D-vitamiinituote kasviperäisistä lähteistä ja Omega-3 Salmonoil Plus. Kuten sanottua, sydän-verisuonisairauksien riski kasvaa, niin voimme sitten tukea kehoamme niitä vastaan. Ja huomaat Neolife Shakein jälleen tässä, koska kun nainen on ohittamassa vaihdevuosia, voi olla vaikeaa hallita painoa tai pudottaa painoa. Ja Neolife Shake, kun sitä käytetään painonhallintaohjelman osana, se toimii todella hyvin painonhallinnassa ja painon pudottamisessa. No sitten vanhuus.
Vanhuudessa tarvitaan lisää proteiinia liikunnan tueksi ja taas meillä on tässä Neolife Shake. Eli se on hyvä vaihtoehto aamiaiseksi kaikille. Siitä saa laadukasta proteiinia joka päivä. Se on hyvä aamupala, kätevä siinä mielessä. Sitten siinä on tietysti laaja kirjo vitamiineja ja kivennäisaineita Formula 4. Kalsium, magnesium, vitamiini, D-vitamiini myös sitten luille tietysti. Aikuisikää en ole tässä vielä maininnut, koska oikeastaan mainitsin sen tässä, kun aloitin. Tarvitaan monipuolinen ruokavalio, täysjyviä hedelmiä, vihanneksia, omega-3, rasvahappoja kalasta. Ne ovat osa meidän välimerellistä ruokavaliota. Se tarjoaa oikeat ravintoaineet, joita keho tarvitsee ylipäätään toimijakseen. Eli se on se lähtökohta kaikille, tämä tuote. Pro Vitality Plus tarjoaa oikeat ravintoaineet oikeista ruuista, joita meillä on Välimeren ruokavaliossa. Kaikki terveysviranomaiset suosittelevat näitä, eli tämä on se lähtökohta. En mene syvemmälle Pro Vitality Plusan ominaisuuksiin, koska aina kun puhun, niin yleensä tapaan puhua tästä. Te varmasti osaatte melkein ulkoakin jo nämä. Mutta saatte verkkosivultakin lisää sitten tietysti tietoa tästä tuotteesta, te jotka ette siitä vielä tiedä mitään. And by the way, in the essential vitamin and mineral complex found in the Pro Vitality Plus, välttämättömät vitamiinit ja kivennäisaineet, jotka löytyvät yhtenä 4 elementistä tässä tuotteessa. Siellä on 400 mikrogrammaa foolihappoa, eli juuri se määrä, jota raskaana olevien naisten pitäisi saada ruoan lisäksi. Katsotaanpa sitten vähän syvemmältä osatuotteista ja etenemme kohti sitä viimeistä kysymystä. Saa nähdä, kuka voittaa palkinnon. Katsotaan 3 tuotetta. Ja tämän avulla saatte käsityksen Neolifen tuotteista, yleiskäsityksen. Ja tämä selittää sen Neolifen eron, miksi Neolife tuottaa niin poikkeuksellisia tuotteita verrattuna mihinkään muihin tuotteisiin markkinoilla, mitä on saatavana. Nyt tässä olemme huomanneet, miten tärkeää omega-3-rasvahapot ovat lähes jokaisessa elämänvaiheessa. Lapsuudessa en ehkä maininnut omega-3-rasvahappoja, mutta myös lapset toki tarvitsevat niitä. Mutta jos haluamme DHA:ta ja EPA:ta, meidän täytyy syödä merestä peräisin olevaa ruokaa, kuten kalaa. Syömmekö me tarpeeksi kalaa? Sitä pitäisi syödä 3 kertaa viikossa. No emme oikeastaan kyllä syö. Koska monesti mietitään saasteaineita tai sekoitetaan kalliiksi tai monesti ehkä se ei ole aina niin kätevää valmistaa. Ja joka perheessä on aina yksi ihminen, joka ei tykkää kalasta, kalan mausta tai hajusta. Eli se voi olla joskus hankaloittava tekijä. Ja silloin ei tule syötyä tarpeeksi kalaa. Siksi meillä on laaja kirjo tuotteita, joista saa omega-3-rasvahappoa. Mitä pitäisi sellaisen tuotteen sisältää, jossa on omega-3-rasvahappoa? Se pitäisi olla puhdas, vapaa saasteaineista. Se sisältää laajan kirjon omega-3-rasvahappoja juuri niin kuin luonto tarkoitti. Koska kun syödään kalaa, sä et syö pelkkää DHA:ta tai EPA:ta, vaan sä syöt monia eri omega-3-rasvahappoja juuri niin kuin luonto on tarkoittanut.
So they Ja are tuotteen pitää olla sellainen, että omega-3-rasvahapot ovat myös hyvin biosaatavia, että ne imeytyvät hyvin ja keho pystyy ne hyödyntämään. Meidän tuotteemme Omega-3 Salmonella Plus no contaminants. on puhdas, ei saasteaineita. Well, En none of tietenkään the nyt väitä tässä, että kaikki muut tuotteet sisältävät, tietenkään minkään ei pitäisi sisältää saasteaineita. Mainitsen tämän vain sen takia tässä, että me varmistamme todella, testaamme eri 200 saasteaineen varalta meidän tuotteemme. we use. We provide Kaikki ne 8 öljyt, mitä me käytämme siinä. Tuotteemme sisältää 8 eri omega-3-rasvahappoa, ja on vaikea löytää tuote, joka sisältää näin monipuolisesti omega-3-rasvahappoa, muitakin kuin EPA tai DHA, eli juuri kaikkia näitä, joita luonto on tarkoittanut meidän saavan. Sitten meillä on 2 johtavaa teknologiaa tässä. We've been on the market for Me 67 years this year. olemme So long. olleet nyt, tänä vuonna tulee 67 vuotta täyteen meidän yrityksen historiaa. Ja olemme siinä aikana omistautuneet kehittämään uusia teknologioita, joiden avulla olemme onnistuneet kehittämään tämmöisiä merkkipaalusaavutuksia. Ja nämä teknologiat ovat todellakin merkkipaaluja. Ja meillä on teknologia, millä saamme uutettua omega-3-rasvahapot, UHPO-teknologia, jonka avulla saamme uutettua omega-3-rasvahapot kalasta. Ja toisena on erityisesti lohen Extracting molekyyli erottaminen, eli from fishes like se tuna. tarkoittaa sitä, että voimme laajalla kirjolla saada omega-3-rasvahappoja eri kaloista. Ja sitten tämä tuote testattiin varmistaaksemme, että nämä omega-3-rasvahapot imeytyvät nopeasti ja keho pystyy ne hyödyntämään. Eli sen takia tämä tuote todella toimii, koska tähän on laitettu niin paljon tiedettä ja teknologiaa. Where's the Neolife difference? Why? Eli kun should puhutaan, missä on Neolifein ero, niin tästä se tulee todella selkeästi esiin. we all know Yksi esimerkki on myös tämä, että gut kuten microbiota. tässä on mainittu, niin tarvitsemme tasapainoisen mikrobiomin suolistossamme. The tricky part when we eat, for example, Ja kinkkinen juttu, kun syömme esimerkiksi jogurttia tai fermentoituja maitotuotteita tai vihanneksia, ylipäätään fermentoituja ruokia. Niissä on paljon hyviä bakteereja ja probiootteja, mutta kinkkinen juttu on siinä se, että saadaan ne mikrobit elävänä meidän suolistoomme, koska suurin osa näistä mikrobeista ei selviä mahahappojen ohitse. Sen takia tätä varten on paljon ravintolisiä. Ja mitä sitten pitäisi vaatia probioottiravintoliseltä? Ensinnäkin, että on laaja kirjo bakteereita, että on paljon näitä it provides 2 yhdyskuntia muodostavia yksiköitä, esimerkiksi 5 miljardia per kuorilo. Mutta näiden bakteerien pitää myös päästä suolistoon hengissä. Meidän tuotteemme Acidophilus Plus sisältää 5 eri bakteerilajia ja 5 miljardia bakteeria per kuorilo. Ja nämä bakteerit pääsevät elossa suolistoon, koska ne selviävät mahahapoista meidän GelGard-suojajärjestelmän ansiosta. Se on yksi meidän teknologisista merkkipaaluistamme. Sen teknologian ansiosta varmistamme, että se geelikuorilo alkaa sulaa vähitellen mahassa
ja luo sellaisen geelimatriksin, joka suojaa näitä bakteereita. Sitten se matriksi, me pääsee suolistoon, pH nousee, se on vähemmän hapokasta ja hajoaa sitten siellä. Ja sitten nämä bakteerit voivat luoda siellä taas uusia bakteeriyhdyskuntia. Ja tätä teknologiaa me pystyimme testaamaan meidän erittäin hienostuneen laboratorioinstrumentin avulla, joka meidän oma laboratoriomme kehitti. Ja sitä sanotaan tekomahaksi. Tekomaha matkii sitä, mitä meidän suolistossa tapahtuu, kun nielemme näitä kuoriloita. Me tiedämme tarkalleen siis mitä tahansa kuoriloa meiltä otat. Me tiedämme, miten se hajoaa, miten se toimii, miten se saa ne aktiiviset ainesosat toimimaan ja pystyy tarjoamaan ne keholle. Yksi esimerkki vielä on Neolife Shake. Kysymys kuuluu, syömmekö tasapainoisesti joka päivä? Kiireinen elämäntyyli tekee siitä vaikeaa. Sen takia meillähän on laaja kirjo ateriaa korvaavia tuotteita markkinoilla. Mitä pitäisi siinä sitten, mitä sellaiselta tuotteelta pitäisi vaatia? Hyvää tasapainoa proteiineissa ja hiilihydraateissa. Suosittelisin, että kun ostat aterian korvaustuotteen, katso etikettiä ja katso, onko siinä proteiinia, hiilihydraatteja ja rasvoja, koska me tarvitsemme kaikkia kolmea jokaisella lounaalla, jokaisella illallisella, jokaisella aamiaisella, eli jokaisella aterialla. Ja tietysti haluamme, että siinä on korkealaatuista proteiinia, esimerkiksi heraproteiinia, mikä on todella huippuproteiinia, että se on helppokäyttöinen ja myös ennen kaikkea, että siinä on, että se pystyy hillitsemään glykeemistä reaktiota. Kun syömme, niin verensokeri nousee, siihen tulee verensokeripiikki, joka sitten aiheuttaa insuliinipiikin. Kun insuliini nousee, glukoosi laskee, meillä on taas nälkä ja haluamme taas syödä. Ja kun insuliini on korkealla, veren aineenvaihdunta on silloin rasvanmuodostusmoodissa ja silloin painon pudotus on mahdotonta. Kun sitten olemme siellä ehkäisimme tätä vuoristorataa, niin silloin me olemme rasvan polttomoodilla. Meidän Neolife Shake, jonka olen tässä nyt niin monta kertaa jo maininnut, meillä on hyvässä tasapainossa proteiinia, hiilihydraatteja ja rasvoja, 18 grammaa korkealaatuista proteiinia, myös heraproteiinia. Ja kun sen sekoittaa rasvattomaan maitoon, niin se on 26 grammaa. Ja tämä tuote tuotetaan oikealla metodilla. Kun käytetään raaka-ainetta, kuten heraproteiinia, sitä täytyy kohdella oikein niin, että saadaan se laatu ylläpidettyä, säilytettyä siihen lopputuotteeseen. Meillä on prosessi, joka suojelee proteiinia vahingoittumiselta. Hallitsemme pH-arvoa, lämpötilaa, kosteutta. Ja sillä tavalla sitten lopputuotteessa on täysin yhtä korkealaatuista proteiinia. Ja lääkekirjavitamiineja ja kivennäisaineita, niin kuin ateriassa yleensä pitäisi olla. Tämä sekoittuu helposti veteen, maitoon, mihin tahansa haluat sen sekoittaa. Ja myös se perustuu glykeemistä reaktiota hillitsevään teknologiaan, joka on testattu ja se toimii. Ja se on yksi
avainominaisuuksista meidän Neolife Shakeissa. So now, time is almost Eli nyt over, but we are aika on going to get to päättymässä, mutta päästään viimeiseen kysymykseen. I want to share with Ennen kuin menemme siihen kuitenkaan, niin haluan kertoa sen palkinnon, jonka yksi teistä voittaa. the prize for you Ja palkinto one box of our on Neolife Shake. yksi laatikko Neolife Shakea. Voit valita, minkä maun haluat. There is chocolate, Se voi olla marjamaku, suklaa, vanilja. Sinä voit valita sen, to the last mutta question. sinun täytyy vastata viimeiseen kysymykseen. Ja sinun täytyy olla ensimmäinen, joka vastaa tähän kysymykseen. The answers you gave, you provided. Pidä lähettyvillä niitä vastauksia, mihin olet jo vastannut näihin aikaisempiin kysymyksiin. Pidä ne valmiina. Because our last question has something Viimeinen to do kysymys liittyy niihin vastauksiin, mitä I'm gonna give you, olet jo vastannut. I'm going to start with the question. No, I'm gonna give you No niin, eli let's say the ready, steady, go. Once I say go, the first one I see because I can see the chat. valmiina nyt sitten. Eli ensimmäinen vastaus, jonka saan chattiin, on sitten se voittaja. Now the screen is a bit with some dark points, but I need to see the chat to see who's the one that is answering. No niin, nyt on question. Okay, so näkyy kaikenlaista mustaa laatikkoa, mutta täällä pyrin nyt sitten katsomaan, että näen sen chatin. it's really Eli viimeinen kysymys. Se on todella helppo. I will give you ready, steady, go. First one. Sanon paikalla valmiina. Hep. One question is this one. Be Ja ready. viimeinen kysymys kuuluu näin. No, I need only the Chatti answer auki. to the last question. Do not write Tarvitsen all the answers. vastaukseen vain tähän viimeiseen kysymykseen. Älkää kirjoittako niitä aikaisempia. Tähän seuraavaan kysymykseen vastaus sitten, kun olen sen kysynyt. Kysymys kuuluu, mikä kirjain ei ollut koskaan vastaus aikaisempiin kysymyksiin? A, B, C vai D? No, stop answering. Stop answering. Älkää vastatko vielä. Älkää vastatko vielä. So, Täytyy sanoa paikalla valmiina ne ennen kuin vastaat. of the screen, I have to see. Just a second. Let me open. So let's say ready. No, that's just a second. Let's wait for when it's 18:59. Katsotaan, kun kello on 19.59. Ensimmäinen, joka vastaa kello 19.59 muutaman sekunnin päästä. The first one answering at 18:59. Eli ensimmäinen, joka vastaa, Now it's 18:58. nyt on vielä 58. First one answering at 18:59. Ensimmäinen, joka vastaa Still 19.59. do like this, otherwise I cannot check because you're answering like crazy. 18:59. Vastauksia tulee nyt niin hulluna. We have the winner, maybe. No niin, meillä on nyt voittaja. Let me take a picture of the screen. I have a